Moikka moi! Ja anteeksi rähjäisyyteni. Mulla on ollut vähän hankalampi päivä tänään. Tänään tulee 9 vuotta tasan siitä, kun mä viimeksi näin omaa äitiäni. Ja hän kuoli 58-vuotiaana, että aivan liian aikaisin lähti. Sitten tulee tämmösiä raskaampia päiviä aina välillä. Mutta mulla oli suunnitelmissa tälle päivää kuvata ja tehdä nyhtökanaa, niin lähdetään sen pariin ja jos tässä vähän sais muuta ajateltavaa. Eli mä löysin tämmösen jättikokoisen painavan savijutskan tuolta hyllyköltä. Lähdetään tähän laittamaan tarvittavat ainekset. Sipuli totta kai, valkosipuli, pyrettä, tämä on tämmönen vajaa tuupi, mä laitan tän tänne. Mulla on tämmöstä tummaa ruokosokeria, joka on kovettunut, niin hyödynnetään tätä. Okei, en mä siitä paljon irti saanut, tarvis moottorisaha. Laitetaan pieni siirappi kaveriksi. Musta pippuri. Paprikajauhe. Ja pari desiä vettä. Normaalisti olisin varmaan laittanut kokiksen, mutta kun sitä mulla ei ole ja jättänyt nuo sokuerit pois. Mutta nyt siellä on tuo siirappi, ruokosokeri ja vesi limpparin tilalta. Sitten laitellaan koipireidet sinne. Noin. Alkuperäinen tarkoitus mulla oli siis tehdä fileestä, mutta nyt mennään koivilla, kun niitä sattuu meillä olemaan. Voi kaajalla nämä pakkauksessa tulevat marinaaditkin tänne. Jotkut tykkää, jotkut ei. Mulle tää on ihan ok. Enemmän saisi olla vain mausteita tuossa marinaadissa, niin siksi maustelin itse vielä lisää. Mä lorautan sinne vielä soijaa. Tarkistetaan suolaisuutta sitten, kun saadaan nyhdettyä kanat. Ja tosiaan kun aiemmin ne on tehnyt, niin en sen kummemmin paistoista tiedä, mutta annetaan nyt olla ainakin muutama tunti siellä 150 asteessa. Eiköhän ne lihat siitä lähde sitten irti ja katsotaan mitä sitten tehdään. No niin, nyt ollaan oltu muutama tunti uunissa. Katsotaan koostumusta. Ei ole kuivahtanut ja liha irtoaa. Niin mä voisin nyt antaa jähtyä ja otetaan niistä irti luut lihoista ja jatketaan sitten. No niin, siinä on kanaset luista irti. Taas viisaampana, kun ei ole ennen tehnyt, niin nestettä tosiaan on tuolla ihan järjettävän paljon, niin sitä vettä ei kannata lisätä. Nämä on nyt tämmöisiä keittyneitä. Niin mä laitan takas uuniin, koska mä haluan erilaisen koostumuksen niihin. Ja nahanpalat toki otan tosta. Nakkaan paistinpannulle, tyttö tykkää syödä ne aina rapsakaksi paistettuna ja sanoo niitä kanasipsiksi. Niin ne paistetaan siitä erikseen ja nuo laitetaan uuniin ja tuo laitetaan kattilaan ja keitetään tiiviimmäksi. No niin, kanat on ollut jonkun aikaa paistumassa uunissa, niin laitetaanpa ne tuonne takas vuokaan ja semmoisen vartin on täydellä teholla kiehutellut lientä. Vieläkin tätä on yli paljon, mutta laitetaan nyt tuonne uuniin vielä tunniksi, niin eiköhän se siitä tiivistä. Oho, sehän höyrää. Suolaisuutta lisään, koska minusta siinä ei ollut tarpeeksi. Laitetaan tosta merisuolaa. Ai, nyt näyttää hyvältä.
laitetaanpa lautaset.